Tervetuloa Kulttuurin digitaalinen polku podcastin pariin. Kulttuuriperinnön tarinat ja muistot voivat kadota, jos niitä ei tallenneta ja jaeta oikeilla välineillä. Digitaaliset ratkaisut, kuten virtuaalinäyttelyt, interaktiiviset kierrokset ja AR-sisällöt, voivat tuoda historiaa eläväksi niin paikallisille kuin kansainväliselle yleisölle. Kuvittele esimerkiksi museokierros, jonka voi kokea missä päin maailmaa tahansa omalta sohvalta käsin. Se avaa täysin uusia mahdollisuuksia. Mutta teknologia ei yksin riitä. Tarvitaan myös ymmärrystä ja tarinan kerrontaa, jotka syventävät kokemusta. Tämä on meidän tilaisuutemme näyttää, että kulttuuri voi elää ja hengittää myös digitaalisesti. Mitä tarinaa sinä haluaisit kertoa uusilla välineillä? Mene osoitteeseen kulttuurindigitaalinenpolku.fi ja opi kuinka pysyä relevanttina digitalisoituvassa työelämässä, kun tekoäly tulee osaksi työkulttuuria. Älä jää tekoälyn jalkoihin, vaan ota se työkaveriksi.